sataa. Hyppy vähän vasen 4. Vasen nopee yli 5. Pikkunyppy jatkuu oikee eri 2 ylös. Vasen K ylös 5. Pikkunyppy 6. Vähän oikee 3. Varo. Vähän vasen oikee nopee. Vasen eri miinus. Jatkuu oikee eri. Hyppy oikealta 3, vasen 2, oikee nopee. 8. Vasen eri miinus, varo iso sumppu. 4. Vähän vasen, oikee K kiree. Vähän vasen jatkuu oikee K, 5. Vasen K, vähän oikee 3. Vähän vasen 3 huomio, risteys oikee hidas. 130. Nyppy sataa alas. Vasen eri pitkä sisältä, kirraa vähän. 130. Oikee ripus pysyy, jatkuu vasen helppo. 6. Pikkunyppy 100. Risteys oikee hidas ylös. Jatkuu. Oikee K pitkä. 4. Vaseri plus 100. Pikkunyppy 120. Pikkunyppy 100. Oikee eri pitkä, kirraa lopussa vähän. Jatkuu. Vaseri plus pitkä, lopussa kapea. 250 ylös. Kyltti oikealla jatkuu. Pikkunyppy 100 alas. Varo vasen K. Varo vasen K. 8. Pikkunyppy 2, oikee eri miinus. Vasen helppo. 100. Vasen K. Nyppy täys 100 alas. Pikkunyppy 100. Varo hämää vasen nopee. 8. Pikkunyppy jatkuu oikee täys 100 ylös. Nyppy oikealta täys 170. Nyppy vähän oikealle täys 150. Nyppy täys 250. Äkyy vasen täys miinus. 240. Pikkunyppy 100. Nyppy 180. Pikkunyppy 4. Huomio lyhyt, oikee helppo tarkka. 100. Nyppy jatkuu oikein helppo tarkka. Pikkunyppy täys 150. Notko 100, huomio vasen eri kapee. Vasen eri kapee. 100. Nyppy täys 120. Nyppy täys 200 ylös. Nyppy 7, nyppy 100. Kirvitornilla vasen eri miinus. Pitkä kireä alku. Ylös 7. Oikein eri plus. Toistan oikein eri plus 8. Nyppy jatkuu. Lyhyt oikein eri. 8. Vasen eri plus pitkä ylös. Nyppy täys 280 ylös. Pitkä nyppy 110. Lyhyt oikein eri plus sisältä 140. Vähän vasen sisältä jatkuu oikein helppo tarkka. 160. Lyhyt oikein helppo sisältä 170. Vasen eri plus kapee. 210. Levike nyppy 130 alas. Varo! Vasen nopee, pitkä aukee. 180.
huippunyppy oikein eri miinus 120. Nyppy jatkuu nyppy 3, lyhyt oikein eri plus 100. Vasen K. Vittu kun liukas. Vasen K 120. Vasen K pitkä alussa kiree. 8. Vasen täysin on sisältä yli 160. Pikku nyppy 8, lyhyt oikein eri plus 140. Vasen helppo, lopussa suoraan yli 4. Oikein helppo, 120. Oikein eri miinus 100. Pikku nyppy 180. Männyllä vasen eri plus 6. Nyppy oikee eri. Nyppy 4 vasen eri, pitkä. Nyppy 4 vasen eri, pitkä. 100 alas. Varo oikee nopee. 5. Vasen eri plus pitkä aukee. 210. Nyppy täys 220. Torni pikku nyppy 170. Ennakkomerkki näkyy. Notko 120. Pikku nyppy vähän vasen 8 varo. Risteys oikein hidas. Pikku nyppy vähän vasen 8 varo. Risteys oikein hidas. 150. Vähän oikein 3. Vasen K 6. Varo iso rytky. Oikein hidas. Oikein hidas. Nyppy 4. Vittu. Perkele se pyöri. Nyppy 2 vasen hidas. 5. Vasen hidas, 6 ylös. Oikee tosi hidas pitkä. Vittu mitä tietää. Joo. Vähän vasen jatkuu, varo risteys, vasen hidas ylös. 8. Pikku nyppy 3, vasen hidas, pitkä, loiva, alkukivi sisään, 4. Lyhyt vasen K, 6. Vähän oikein jatkuu, vasen hidas sisältä yli. 100. Pikku nyppy jatkuu, lyhyt oikein helppo, 100. Lyhyt vasen eri, miinus. 6. Oikein eri, 5. Vasen K, iso ruppu. Jatkuu oikein eri yli, 4. Huomio, lyhyt vasen nopee. Oikein K, pitkä kirraa toisella leviikkeellä, jatkuu erinä. 6. Oikein K. Oikein K, jatkuu vasen nopee. 3. Varo, lyhyt vasen hidas. 6. Lyhyt vasen K jatkuu. Vasen K 8. Risteys vasen nopee aja. Vittu mikä siinä oikeesti. Oikein eri plus 100. Vasen helppo. Nyppy 4 lyhyt vasen eri plus 4. Oikein eri miinus jatkuu pitkänä aukee keskellä. Ja varo kirraa lopussa nopeeksi. Jatkuu pitkänä, aukee keskelle ja varo kirraa lopussa nopeeksi. Jatkuu. Vasen eri plus pitkä. Lämpenee kone. Okei. Okay. Meni tukkoon varmaan. Vasen eri plus pitkä lopussa sisältä yli 120.
keeri plus sisältä. Jatkuu pitkänä oikein helpoksi. 8. Me tavataan kohta tuohon. Tänne, mä otan seuraavan levikkeellä joskin. Niin. Nyppy 100, joo. Ase helppo tarkka sisältä. 100. Pikkunyppi jatkuu oikein helppo. Kohteita risteys. Joo, pikkunyppi taisi 100, ei oo pitkästi. Pikkunyppi 100. Iso nyppy 140. Rinnakkomerkki 4 vähän oikee. Pikkunyppy 2. Varo risteys vasen K jouhe. 8. Kivet. Ootsä kuullut? Vasen hidas. Noniin. 4 oikein nopee pitkä aukee. Nyppy 5 oikein K 4. Risteys vasen hidas sisältä menee. Oikein eri plus pitkä aukee. Jatkuu lyhyt oikein täys 200. Nyppy vasen täys 8. Pikkunyppy 100. Ennakkomerkki 100, risteys oikee taka. Lyhyt vasen helppo. 140. Oikee K, loiva alku. 120. Pikkunyppy 7, oikee helppo tarkka, pitkä kirraa vähän lopussa. 100 ylös. Päällä vasen K kiree. Loiva alku. 6. Oikee eri miinus. 5. Vasen eri. 7. Oikee K kiree. 100. Oikee eri plus pysy. 4. Vasen eri pitkä. Pikkunyppy jatkuu oikee täys. 240. Nyppy 2, varo oikee nopee. 5. Lyhyt vasen eri miinus. Pikkunyppy 4, vasen nopee. Vasen nopee. 150. Oikee täys, minus 100 ylös. Nyppy jatkuu lyhyt, vasen helppo, kapee. 7. Pikkunyppy 100, huomio oikein nopee. 240. Pikkunyppy jatkuu lyhyt, vasen eri plus. 100. Oikee K, 4. Nyppy 2, vasen hidas. Vasen hidas, 5. Päävasen 4. Nyppy vasen eri miinus, pitkä aukee 4. Varo hämää, vasen nopee, iso suppu. 2, oikee hidas. 4. Oikee nopee, jatkuu vasen hidas, pitkä aukee. Nyppy 4, vasen eri plus alas 4. Se eri plus 4. Oikee eri. 150 alas. Vase eri plus pitkä 5. Varo, oikee hidas. Oikee hidas. Vähän vasen pysy. Jatkuu oikee nopee. 6. Vasen eri, 4. Oikee K. Oikee K, vasen K. Oikee vasen K. Oikee K, 3. Vasen nopee pitkä. 6. Vasen hidas. 100. Pikkunyppy hyppää 6, varo, oikee, vasen hidas.
Ahdas. 8. Merkkinyppy 6. Pikkunyppy 4 risteys oikein hidas pyöree. Mitä sä tuolla saa? 120. Kase nopee. 8. Keeri miinus. Nyppy täys 160. Oikein K. Lyhyt vasen K. 100. Lyhyt oikein eri. Nyppy 100. Oikein eri miinus. 4. Vasen K kiree pitkä. 4. Oikein nopee aukee. Oikein nopee aukee. Jatkuu oikein eri pitkä. 8. Vasen eri pitkä. 120 alas. Oikein eri plus sisältä. 160. Nyppy maali 8. Varo vasen K. Tuo niinku hoitaa satana. Oi paska pyörä. Joo. Se on tää niinku. Ei kerin tekee mitään. Ei se tää pikkusen peikko on kiinni. Joo.